Hei, pystytkö joku se tekstin kanssa? Se on tuolla ja me ollaan auki. Se riittää. Ei, mutta otetaan nyt ainakin. Otetaan kuvia vaan. Tää vittu. Komana kuvia. Voitais ottaa, jos otat kiinni sen ylös, voit ottaa login sitten. Joo. Se on kaikkein helppoa sille. Ottas ton flow. Niin, kannattaa. Kannattaa. Ootteko varmoja? Mä punttaan, just mä punttaan. Kokeile sen selfie kepeeseen. Ei kyllä mä pääsen, ei tos siitä kiinni. Älä oikein. Niin. Me saadaan se nyt näin ihan vittu. Joo. Ja, niin. Sattuu. Ainakin 3 keskellä. Noniin. Joo. Se pää oli vähän pienempi. Joo, otetaan kuva. Laittaa sit suoraan jos saadaan. Niin. Saatko se kiinnostaa vähän tänne? Mitä vuonna? Otetaan ekana kuvat ja sitten kuvia. Se on aika hyvin. Joo, mennään pois vammat. Tuolla. Matti hyppää. Mutta on hyvä, että tuosta olla vähän niinku chillisti vielä. Totta, se pää on muutenkin pinossa vähän silleen. No niin, ja sit turhii prodekolaisia kuvaa.